Very good morning, early morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. And warmly welcome into our meditation service, the exact full moon meditation service. Sydämellisesti tervetuloa tämän aamuiseen täydenkuun, tarkan täydenkuun mietiskelylähetykseen. We have been talking already a little bit about Sagittarius. There has been a webinar and also English broadcast, and we will continue in this broadcast as well. Me olemme jo puhuneet jousimiestä tuossa Ingressi-lähetyksessä sekä eilisessä webinaarissa. This sign is very important for us from the perspective of what happens in Sagittarius, because it relates us to the other world, to the to the fifth kingdom, how we are moving towards it. Jousimies on sen tähden tärkeä meille, koska jousimiehessä me siirrymme toiseen valtakuntaan, ja jousimies kuvaa tätä siirtymistä. I'm sorry, I seem to have my morning voice. I hope that it will carry through this broadcast. Olen pahoillani, näyttää siltä, että minulla on tällainen aamuääni. Toivottavasti se kestää läpi tämän lähetyksen. Few things about Sagittarius which gives us the idea what kind of energy is in question. Muutamia avainajatuksia jousimiestä, jotka antavat meille kuvan, minkälaisesta energiasta on kyse. One important thing for us is to realize that Sagittarius, because it is the fire sign, it tells us very much about the process, what is going on in this solar system and what is related to the rising of humanity. Kun ajattelemme jousimiestä, se kertoo tulen merkistä ja samalla ilmentää sitä, mikä prosessi on menossa meidän koko aurinkokunnassamme. So the fire is the element at this time in this present solar system that means how the transformation is happening. We can say the transmutation, transformation, and transfiguration, transition. Me voimme ajatella kaikkia näitä asteita, transmutaatio, transformaatio, transfiguraatiot ja transiitti. All of these are telling us that we are moving from the earlier states or from the other states to other higher states. Tämä prosessi kertoo, kuinka me liikumme joltakin tasolta korkeammalle, seuraavalle korkeammalle tasolle. All of these three fire signs, there is a triangle of fire, which Sagittarius is a part of, which is formed by Leo, Sagittarius and Aries. Ja se muodostuu oinaan, leijonan ja jousimiehen välillä. We think about the crosses which are related to these signs. They are the mutable, the fixed, and the cardinal. So Sagittarius is on mutable cross. Lion, the Leo, is on fixed cross, and then Aries on the cardinal. Jousimies on muuntuvalla ristillä, leijona kiinteällä ja oinas sitten kardinaaliristillä. But there are some important gifts which all of these signs are given, or which are
can we say given, but they are expressing about these gifts. Or actually we can say that these signs are given these gifts. On erilaiset lahjat, joita nämä merkit antavat. The gift of existence is related to Aries. It is the wonder of being, to be a human being. Oinas antaa meille olemassaolon lahjan siihen ihmeeseen, mitä on olla ihminen. How many times we actually think about it, this wonder that we are human beings? Kuinka usein me ihmettelemme tuota asiaa, että me olemme ihmisolentoja. We have a long evolution behind us, millions and millions of years already, and now we are here. Meidän takanamme on miljoonia ja miljoonia vuosia, ja nyt me olemme tässä kohdassa. So in the end, it will give us complete freedom. Ja lopulta se tulee takaamaan meille täydellisen vapauden. And then Leo, the lion, is given us the gift of opportunity. Ja leijonassa me saamme mahdollisuuden lahjan. We are individuals and we are using our life for ourselves. Me olemme individuaaleja ja käytämme elämäämme itsellemme. But it will open the opportunity to open the gates for the others. Mutta se antaa meille mahdollisuuden avata portteja muille. We can think about the lion, the Leo, which is one of those heart signs. So wherever we have the heart functioning, then we learn to do things for others. Missä tahansa meillä on sydän mukana, me aina liitymme silloin toisiimme. And in Sagittarius there's a gift of power. Ja Jousimiessä me saamme voiman lahjan. Let's just contemplate just for a while. What does this mean? So human being is the one who is working in the world of all kinds of powers and forces. Ihminen on se olento, joka työskentelee kaikenlaisten voimien ja valtojen keskellä. Of course we cannot think about this way that we are wielding the real power which is stored in the hands of the planetary god, but we are practicing. Ei tietysti meillä ole voimia tai valtaa niihin voimiin, joka on tämän planeetta Jumalan käsissä. But there is something which is related to this gaining power. Mutta on olemassa eräs asia, mikä liittyy tuohon voiman saantiin. When we talk about power, we have to add the understanding of the spiritual power. We know that there are so-called spiritual powers, that all the ones who are moving forward and gaining higher status in the initiatory process. At the same time, we are all gaining more spiritual powers. And in human sense, they are called sometimes supernatural powers, but they are not supernatural because they are just natural powers when we move towards the other kingdoms. Puhutaan, että saamme yliluonnollisia voimia, mutta ne eivät ole yliluonnollisia, vain luonnollisia voimia, kun siirrymme aste asteelta eri luomakuntiin. But this secret for gaining the power is related to something which is very important in Sagittarius.
Mutta noihin voimien saamiseen on jotakin merkityksellistä, mikä liittyy jousimieheen. And this is the refrained or restrained the speech. Ja se liittyy puheeseen ja puheen hallintaan. Sometimes it is said that it is the last thing that we are learning, or that the irritation is the last thing, but the speech itself, how to control the speech, is the very higher or high qualities what we are gaining. Sanotaan, että me opimme hallitsemaan puhetta vasta hyvin myöhään. Kaikista viimeisin on oppia hallitsemaan ärsyntymistä, mutta tuo puheenhallinta kuuluu yhtä lailla niihin viimeisiin saavutuksiin. And that's why the Sagittarius is sometimes called the sign of silence. Ja joskus puhutaan jousimiestä hiljaisuuden merkkinä as well. So we will, in this meditation work, we today work a lot with this whole idea of silence. Tässä palveluksessa me työskentelemme hyvin paljon tuon hiljaisuuden parissa. And when we control the speech, the same time we control the thoughts as well. Kun me kontrolloimme puhettamme, me kontrolloimme samalla ajatusta. So the thought process will be mastered, and the soul is going to be taking over then the activity as a human being. Me kontrolloimme kun kontrolloimme puheen muodostumista, samalla me kontrolloimme ajatusten muodostumista, ja silloin sielulla on valta, tai sielu alkaa ilmentyä meissä itsessämme. So these three gifts are given by the fire signs: the gift of existence, the gift of opportunity, and the gift of power. Ja nämä 3 lahjaa annetaan tulimerkkien taholta, eli olemassaolon lahja, mahdollisuuksien lahja ja voiman lahja. And we can, during this whole month, it is actually very potent and worth to contemplate how to gain the spiritual powers. Tämän kuukauden aikana on hyvin otollista mietiskellä, kuinka saada näitä sisäisiä henkisiä voimia. Not because of gaining them, but because of that it is the normal result, but it means that then we have been going forward and we have been achieving something. And we must at this time to achieve that we are able to have more responsibilities, and we have to have more responsibilities because of our work on earth. The times of the forerunners, and we can really think the Sagittarius, one of these signs of forerunners and of speed, in order to fulfill the plan what is laid on our shoulders. Ja meidän todellakin tulee mietiskellä näitä viimeisiä vuosia, edelläkävijöiden vuosia, koska jousimies on yksi niistä merkeistä, joka todella liittyy tähän edelläkävijöiden aikakauteen. So now we have been having few ideas about the Sagittarius. Nyt olemme ajatelleet muutamia ajatuksia jousimiehestä. And trying to look this month forward, because in this meditation during the full moon we should be laying this short-term plan of the next month, what we are supposed to gain during this month. Ja tämän kuukauden aikana meidän tulisi saavuttaa jonkinlainen
tai tehdä jonkinlainen suunnitelma taas, mitä meidän tulisi saavuttaa tässä kuukaudessa. Well, these keywords for Sagittarius, they are rather known, or we have talked many times about that. I see the goal, I reach that goal, and then I see another. Avainajatus ja sanat Jousimiehelle on nuo tutut, joista varmasti olemme puhuneet aikaisemmin. Minä näen päämäärän, minä saavutan tuon päämäärän ja sitten näen uuden. And this is the whole idea of the evolution. Ja tämä on evoluution perusajatus. That we are evolving towards the higher life. Niin että kehitymme kohti korkeampaa elämää. And you can use this mantra during this broadcast. Voitte käyttää tuota mantraa tämän lähetyksen aikana. And contemplate what this mantra really reveals us. Ja mietiskellä myöskin sitä, että mitä tuo mantra meille todellakin avaa. And now we will open a new idea in the skies. Nyt avaamme uuden ajatuksen taivaista. We have been talking about the constellations which are behind the signs. Olemme puhuneet konstellaatioista, jotka ovat merkien takana. So behind the first decade of Sagittarius we will find the constellation of Lyra, the fallen falcon. Jousimiehen ensimmäisen dekanaatin takana löytyy sellainen konstellaatio kuin Lyra, eli putoava haukka. And this bird is with other two birds. They form a triangle, and which is also called the triangle of angels, or triangle of or the gate of angels. Puhutaan tuota kolmiota, joka löytyy tuolla taivaissa, että se on enkelten portti taikka enkelten kolmio. All of these birds, in one sense, I have heard that they can be called the birds of which are related to the work of Sagittarius, the Symphalian birds, but they are high birds. So we have to look these lower effects in human beings when we think about that they would be those dangerous birds, those man-eating birds. Olen kuullut, että niitä kutsutaan myös Symphalian linnuiksi, jotka liittyvät Herkuleksen tekoihin, mutta silloin täytyy ajatella näiden lintujen erittäin alhaista vaikutusta, joka ihmiseen vaikuttaisi, koska ne ovat hyvin korkeita lintuja. In the Lyra we find the idea of the solar angels which are coming down into matter, fallen from the high states of in heavens, willingly sacrificing themselves and fallen, so-called falling into the matter. And then we find Aquila in Capricorn and Cygnus in Aquarius. Ja nämä linnut
Lyra, joka on siis putoava haukka, joka kuvaa aurinkoenkelten laskeutumista tai lankeamista aineeseen. Kauriissa löytyy Akila ja sitten Cygnus löytyy vesimiestä. So Akila is eagle, the high eagle, and then Cygnus is the swan, the soul. So we can think that there is the triangle of the falcon, which indicates in some sense personality, and then Cygnus, the swan, the soul, and Aquila, the spirit. Ja me voimme tässä nähdä jollakin lailla persoonan, sielun ja hengen, Lyra ilmentäen persoonaa, Cygnus joutsen sielua sekä Aquila kotka henkeä. This Lyra is interesting because it is the harp, it is the golden harp, which is done by Hermes the Mercury. Tuo kultainen harppu on, sanotaan, että sen on tehnyt Hermes. And it has 5 strings. Eikä siinä on 5 jousta. But it was given to Apollo, and then Apollo was given to Orpheus, the musician. Ja sitten taas Apollo antoi tuon Lyran harpun Orfeukselle. And Orpheus was able to charm the whole world. Ja Orfeuksella oli voima lumota koko maailma by his musiikillaan. So when you think about all these stories of Sagittarius, Sagittarius is sounding, a great sound of the soul in the swamp of the Symphalion and chasing away the birds. Herkules hävittää nuo linnut jahtaamalla suolla niitä suurella äänellä, joka poistaa sitten nuo ihmisiä syövät linnut. In those birds it is said that there were 3 main birds. Noissa linnuissa sanotaan, että oli 3 pääasiallista lintua. The 3 beasts, man-eating beasts, and you can think about then their relationship into the 3 lower bodies, 3 lower vehicles. So it was again the symbolism of all concentrated evil in those bodies. Nyt sanotaan, että niitä oli 3 hirvittävää lintua, joita vastaan Herkules taisteli, jotka liittyvät sitten meidän 3 alempaan kehomme. And then there were hundreds and thousands of other ones, but these 3 were the main ones. Ja sitten oli satoja tuhansia muita, jotka olivat pienempiä. But this great gate of angels, mutta tämä suuri enkelten portti. So when we now are and have moved into the energies of Sagittarius, so now these 3 coming signs, Sagittarius, Capricorn and Aquarius, we must be aware of that cooperation with the angel kingdom. Nyt kun menemme näiden 3 merkin läpi jousimiehestä vesimieheen, meidän tulee olla tietoisia, että enkelikunta on saavutettavissa. So we will, and all of that is related to service. The angels are always indicating for us about the job which is given by God. Enkelit aina kuvaavat myöskin tehtävää, jonka Jumala on antanut. And we have lost that consciousness that we don't remember anymore. What is that job, the task which is given by God?
emme muista sitä, mikä on se meidän työmme, minkä Jumala on meille antanut. And the sign of service is Gemini, which is the opposing sign of Sagittarius. Ja palveluksen merkki on myös kaksonen, joka on Jousemiehen vastamerkki. So let us listen for a while. Service should be empowering. We need it in these moments of the changes of humanity and also the planet Earth. Palveluksen pitäisi olla voimaa antava. Me tarvitsemme sitä näinä ihmiskunnan sekä maaplaneetan muutoksen hetkinä. The aspirants and disciples of the world must realize that the hour has struck and that the forces of the Christ are being marshaled for supreme endeavor. Maailman aspiranttien ja oppilaiden pitäisi ymmärtää, että hetki on lyönyt ja että Kristuksen joukot ovat järjestettyinä äärimmäiseen ponnistukseen. These forces include both the human and the angel evolutions. Nämä joukot muodostavat sekä ihmis- että enkelievoluutioista. It might be of use if I would be given you some idea of the theme of preparation for the transition period between the old age and the new, as it is in the process of completion in the council chamber of the great Lord. Voisi olla tietysti hyödyksi, jos antaisin teille jotain käsitystä valmistelusuunnitelmasta siirtymäkaudeksi vanhan ja uuden ajan välillä, sellaisena kuin se on loppuun saattamisen prosessissa suuren Herran neuvostossa. But your acceptance and understanding of it and of its symbolic implications are dependent upon your capacity to assimilate truth, to use your intuition and thus to assist in the work itself when the right time comes. Sen sekä sen symbolisen merkityksen vastaanottaminen ja ymmärtäminen riippuvat kyvystänne omaksua totuutta, käyttää intuitiotanne ja siten auttaa työssä, kun oikea aika tulee. Yeah. Our capacity to assimilate truth, siis meidän kyvystä omaksua totuus. Also, Sagittarius is called the sign of truth. Ja Jousimiestä myöskin kutsutaan totuuden merkiksi. To use your intuition, käyttää intuitiota. Intuition is also related to Sagittarius. So let us now think and contemplate about these. How we are assimilating the truth. Mietiskelkäämme nyt näitä ajatuksia, kuinka me omaksumme intuitiota, totuutta. And how we are using our intuition. Ja kuinka me käytämme intuitiotamme, which is again related to the full moon moments. Se taas liittyy näihin täydenkuun hetkiin. So that we are able to assist in the work when the right time comes, niin että me pystymme olemaan hyödyksi työssä, kun oikea aika tulee.
As we were already talking, Sagittarius is on the mutable cross. Kuten puhuimme, jousimies on muuntuvalla ristillä. From the time of the mutable cross experience, wherein the personality is built up, constructed, developed and integrated. Muuttuvan ristin kokemuksesta, jossa persoonallisuus on rakentunut, kehittynyt ja integroitunut. To the final crucifixion of the personality upon the fixed cross of the heavens. Lopulliseen persoonallisuuden ristiin naulitsemiseen taivaiden kiinteällä ristillä. We find that when we study the chart of human family at all the different stages. Sen löydämme, kun opiskelemme ihmiskunnan karttaa sen monissa eri vaiheissaan. It will reveal that every time the man finds himself under the influence of Sagittarius. Se paljastaa, että aina kun ihminen on jousumiehen vaikutuksen alaisena, it is with the objective of orienting himself to some new and higher objective. Sen tavoitteena on orientoitua johonkin uuteen ja korkeampaan tavoitteeseen. With the task of refocusing himself towards a higher goal. Tehtävänä suuntautua kohti korkeampaa päämäärää. And with the unfoldment of some basic and directing purpose. Ja jonkun perus- taikka johtavan tarkoituksen avautumiselle. These developing purposes may range all the way from purely animal desire through selfish human ambition to the struggle of the aspiring disciple or initiate. Nämä kehittyvät päämäärät voivat ulottua koko matkan eläimellisestä halusta kautta itsekään inhimillisen kunnianhimon, aspiranttioppilaan taikka vihityn kamppailuun. In order to achieve the needed liberation. Tavoitteena saavuttaa tarvittava vapaus. Towards which the entire evolutionary process has impelled him. Jota kohti koko evoluutioprosessi on häntä ajanut. So in Sagittarius, we may also contemplate about the great process which is already behind us, and the movement from the animal kingdom, from the animal nature in us, towards the soul nature, the human, real human nature in us. Ja tuota liikettä eläinpuolen luonnostamme kohti ihmisluontoa, joka on sieluluonto, eli todellinen ihminen. Now when we are preparing ourselves, our consciousness, to be really receptive at the moment of the full moon, align with the constellation of Sagittarius. Virittäydyn nyt jousemiehen tähdistöön.
the sign of Sagittarius. And behind the first decade of Sagittarius, we are finding the Lyra, the constellation of Lyra, as we were talking, the fallen falcon. Ensimmäisen jousimiehen dekanaatin takana löydämme puolestaan Lyran harpun, eli putoavan haukan. To this Lyra, the harp is related to the mysteries of the sound. Tähän harppuun, Lyraan, siihen kätkeytyy äänen salaisuudet, mysteerit. We may even say, as the one of the songs is telling, the sound of silence. Me voimme ajatella hiljaisuuden ääntä. In this constellation there is the great star of Vega, the brightest star. Towards it our solar system is traveling through the space. Tässä Lyrasta löydämme kirkkaimman tähden Vegan, jota kohti koko aurikuntamme on liikkeessä. In Greek name it is called He shall be exalted. Ja tuota Vegaa kreikaksi kutsuttiin hän, joka korotetaan. Vega is in practical terms in Capricorn, but it belongs to this constellation. Vega itsessään löytyy Kaurista, mutta se kuuluu tähän konstellaatioon. Vega, which is the symbolism of the incantations, magical words, the words and sounds. Let us contemplate. He shall be exalted. Pohdiskelen nyt tuota. Hän, joka korotetaan, Vega, joka on lumousten sanojen, mystisten sanojen ja kutsun tähti. Behind the second decanate, we find Ara, the altar. Toisen dekanaatin takana on Ara, alttari, but there is a 3 signs story behind it. Mutta sen takana on 3 tähdistön ja merkin tarina. In Virgo, the centaur, Centaurus, is found. Natureissa löydetään Centaurus, which is spearing the wolf, which is found in Libra. Ja tuo Centaurus lävistää suden, lupus, joka on
taas vaassa. And this lupus is brought on the altar. Ja tuo lupus tuodaan alttarille. It is also the altar. Ara is also where we find the eternal flame. Aran päällä on tuo ikuinen tuli, indicating the presence of the spirit, joka ilmentää hengen läsnäoloa. Ara, because it is the altar, this is the decade and the time where the oaths are very potent. You could think when the sun is moving through the second decade, you could think to renew your oaths and contemplate, keep them fresh in your mind and sacrifice, because for the oaths always the sacrifice is involved, and strengthen, renew in yourself that part, the part of you, the deeper part which is involved when we give oaths. Alttari, jolla palaa ikuinen tuli, se liittyy myös valoihin. Oppilas antaa valat. Kun aurinko kulkee tuon toisen dekanaatin läpi, voisitte uudistaa valanne, vahvistaa valaa, muistella, mitä vala tarkoittaa. The aura and its energy is also indicating for us the silence. Ja myös ara ilmentää meissä hiljaisuutta. And the living connection with the spirit. Ja elävää henkeen olevaa yhteyttä. And then behind the third decade we find the constellation of Draco, the dragon. Ja kolmannen konstellaation dekanaatin takana me löydämme Draco-konstellaation, lohikäärmeen. And it ends the story in some sense what we start in Aries. Ja se lopettaa eräänlaisen tarinan, joka alkaa Oinaassa.
the story of certain creatures, tarina, joka liittyy määrättyihin olentoihin, the serpent creatures, noihin käärmeolentoihin. This Draco have very vast symbolism. Tähän lohikäärmeeseen kuuluu hyvin laaja symboliikka. But this Draco, which is the real story of that the sacrifice is related to these mythological, legendary animals, näihin legendaarisiin, myyttisiin eläimiin liittyy uhraus. They are sacrificing themselves by coming from heaven. He uhraavat itsensä tullessaan alas taivaista. And they give the oath. He antavat valan. That they will guard mankind. Että he suojelevat ihmiskuntaa. In those is related very deep mystery of the serpents which Master DK is hinting about. Näihin liittyy syvää mysteeriä, jotka liittyvät käärmeisiin, josta mestari DK vihjaa. The dragons of wisdom are related to planetary god. No viisauden lohikäärmeet liittyvät planeetta jumaliin. Also there is a story which is telling about this, how this Draco was killed. Minerva was the one who was killing this dragon. Venus was killing the dragon. Minerva, Venus, tappoi tämän käärmeen. When it was indicating the beast and the evil, silloin kun se ilmentää pahuutta, but there is this great real dragon, which is the planetary logos, mutta on olemassa todellinen lohikäärme, joka on meidän planeetta logoksemme.
about 40 minutes we will have the full moon moment. Noin 40 minuutin päästä meillä on täyden kuun hetki. Let us now align with this coming full moon. Virittäytykäämme nyt tähän tulevaan täyteen kuuhun. If you count until the year 25, jos lasket vuoteen 25, this is now the 7th full moon before 25, or when the full moon of 25 in Sagittarius is counted. Tämä on 7. täysikuu Jousimiehessä, jos lasketaan vuoteen 25, mukaan lukien vuoden 25 Jousimiehen täysikuu. The last cycle of the 7 is now starting. Viimeinen 7 kierros alkaa tänään. We will remind ourselves what Master DK has said. Muistamme mitä mestari DK on sanonut, että hän on läsnä täyden kuun aikana, jos haluamme ottaa hänen yhteyden. He has said that he is present during the full moon and aiding us if we want to work consciously during the exact time of the full moon. Jos haluamme tietoisesti työskennellä hetkellä, jolloin on todellinen täyden kuun hetki. He's talking how like a special mysterious door is opening. Hän kertoo kuinka erityinen mysteerinen ovi avautuu during the full moon moment, which is not open at any other time, joka ei ole auki minään muuna hetkenä. Now hook up with your stream of thought, kiinnittäydy omaan ajatuksen virtaan, which is pouring from the earlier full moon, joka virtaa nyt edellisestä täydestä kuusta. When you were consciously breathing in the energies of Scorpio, kun hengitit Skorpionin energioita tietoisesti. And now that we are supposed to be receptive in the work of hierarchy, ja kuinka meidän nyt tulee olla reseptiivisiä hierarkian työssä. And now we will salute the Johans. Me tervehdimme Johaneita. We understand how the hierarchy is working in its all ranks during the time of the full moon. Ja kuinka ymmärrämme, että hierarkia työskentelee kaikilla tasoilla nyt täyden kuun aikaan. We start by aligning with your own master in your silence. Omassa hiljaisuudessasi virittäydy oman mestariisi. And now let us salute the Master Moria. Tervehdimme mestari Moriaa. At the center of the first ray ashramic sphere, ensimmäisen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the red light of will and power, vuodattaen tahdon ja voiman punaista valoa.
Salutation to the Master Kutumi. Tervehdimme mestari Kutumia at the center of the second ray ashramic sphere, toisen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the integral light of love wisdom, vuodattaen rakkausviisauden indigon sinistä valoa. Salutations to Master Paul the Venetian. Tervehdimme mestari Paul Venetsialaista. At the center of the third ray ashramic sphere, kolmannen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the green light of creative intelligence, vuodattaen luovan älykkyyden vihreää valoa. Salutations to Master Seraphis Bey. Tervehdimme mestari Seraphis Beytä. At the center of the fourth ray ashramic sphere, neljännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the golden yellow light of harmony through conflict, vuodattaen harmonian konfliktin kautta kullan keltaista valoa. Salutations to Master Hilarion. Tervehdimme mestari Hilarionia. At the center of the fifth ray ashramic sphere, viidennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the radiant orange light of science and concrete knowledge, vuodattaen tieteen ja konkreettisen tiedon loistavaa oranssia valoa. Salutations to Master Jesus. Tervehdimme mestari Jeesusta. At the center of the sixth ray ashramic sphere, kuudennen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the holy rose light of idealism and devotion, vuodattaen idealismin ja antaumuksen pyhää roosaa valoa. Salutations to the unnamed seventh ray Johan. Tervehdimme nimeämätöntä seitsemännen säteen Johania. At the center of the seventh ray ashramic sphere, seitsemännen säteen ashramin sfäärin keskuksessa. Emanating the radiant violet light of order and magic, vuodattaen magian ja järjestyksen säteilevää violettia valoa. Salutations to the three great ones, the Bodhisattva, the Manu and the Mahajohan. Tervehdimme kolmea suurta ylevää, Bodhisattvaa, Manua ja Mahajohania.
Salutations to the three Buddhas of activity in Shambhala. Tervehdimme kolmea aktiivisuuden Buddhaa Shambhalassa. Sananda, Sanaka and Sanatana. And we salute our Father in heaven, the King of Peace. Tervehdimme rauhan kuningasta, isämme Shambhalassa. And with our eldest brother, let us say together, virittäytyen hierarkian ja vanhimpaan veljemme, sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
and welcome his presence. Toivota hänen läsnäolonsa tervetulleeksi. Imagine how we are supposed to become as world disciples. Näe kuinka meidän tulisi tulla maailman oppilaiksi, as white horse of the Christ, Kristuksen valkoiseksi hevoseksi. We need the purified personality. Me tarvitsemme puhdistunutta persoonaa. In order to do the work, niin että voimme tehdä työn. Our work in Sagittarius is to chase away the Symphalian birds. Tehtävämme Jousemiessä on hävittää Symphaliuksen linnut.
Earth. The esoteric ruler of Sagittarius has helped the incarnated soul to become one-pointed disciple. Maa, esoterinen hallitsija, on auttanut inkarnoidun sielua tulemaan yksisuuntaiseksi oppilaaksi. Now the incarnated soul has gained the powers. Nyt inkarnoitunut sielu on saavuttanut voimat. The power of silence, hiljaisuuden voiman, within himself, omassa itsessään, and the control of thought, ja mielen kontrollin. All the lesser sounds die down. Kaikki turhat äänet kuolevat. And the incarnated soul
is able to hold the point in the center. Ja inkarnoitunut sielu pitää keskuksessa kiinnittymispistettään. He has now become the initiate. Hänestä on tullut nyt vihitty. And in inner silence, we say together, sisäisessä hiljaisuudessa sanomme yhdessä, may the power of the one life pour through the group of all true servers. May the love of the one soul characterize the lives of all who seek to aid the great ones. May we fulfill our part in the one work through self-forgetfulness, harmlessness, and right speech. And now the initiate is expressing the inner spiritual powers. Nyt vihitty ilmentää henkisiä sisäisiä voimia. Everything is now upside down. Kaikki on nyt ylösalaisin. Like the tree of life is taking energy from the heaven. So is taking the initiate. Kuten elämänpuu ottaa ravintonsa taivaista, niin myöskin vihitty. She is walking on her arms. Hän kävelee käsivarsillaan. The arms, the hands of service. Palvelun käsivarsilla. Her service is the basic cornerstone. Hänen palvelunsa on peruskulmakivi. He can really see. Hän voi todella nähdä. He is standing firmly on the mountain top. Ja hän seisoo tukevasti vuoren huipulla. He is in complete balance. Hän on täydellisessä tasapainossa.
contemplate this master symbolism in this image. Mietiskele tuota mestarisymboliikkaa tässä kuvassa. He can hold this master position. Hän voi ylläpitää tuota mestari-asentoa. Because he is in silence within himself. Koska hän on hiljaisuudessa omassa itsessään. And we go into silence. Ja aloitamme hiljaisuuden. As a group, we are becoming the white horse of the Christ. Ja ryhmänä tulemme Kristuksen valkoiseksi hevoseksi. The vehicle for the soul. Sielun käyttövälineeksi.
Christ is calling us. Kristus kutsuu meitä. He is also needing the purified personalities. Hän tarvitsee puhdistuneita persoonia. This time of the Sagittarius energies is the potent time for thinking about and contemplating the making the changes and making yourself, us, ready for the Christ. Tämä jousimiehen aika on otollista aikaa tehdä omassa itsessään analyysiä, puhdistaa omaa itseään ja tehdä oma itsensä mahdolliseksi Kristukselle. We are all just vehicles to be used. Me kaikki olemme vain käyttövälineitä, mitä tulisi käyttää. We are supposed to be also during the full moon, the vehicles for these higher energies to descend. Meidän tulee myös täydenkuun aikana olla käyttövälineitä, kuinka korkeampi energia laskeutuu. The coming days are also sacred times. Nämä tulevat päivät ovat myös pyhää aikaa. The white horse. The Christ is said to be the rider on the white horse. Kristusta sanotaan, että hän on valkoisella hevosella ratsastava ratsastaja. Let us have this image for us and really consciously align with these transforming energies, these fires which are pouring through Sagittarius, and let them work in us. Tietoisesti vastaanottakaamme jousimiehen tulia, jotka puhdistavat meitä. Let us now sound the great invocation with very deep thought and understanding what we are saying in the great invocation. Lausukaamme nyt suuri invokaatio tietoisesti ja todella ymmärtäkäämme, mitä me kutsumme.
The Earth is the esoteric ruler of Sagittarius. Maa on esoteerinen jousimiehen hallitsija. Here we all are on Earth. Täällä me kaikki olemme maan pinnalla. In incarnation, inkarnaatiossa, in manifestation of the soul, sielun manifestaatiossa. We are supposed to use these full moon times also in order to envision and reflect. Meidän tulee täyden kuun aikana visioida ja myöskin pohdiskella, mitä on tapahtunut. So let us now look forward. Katsokaamme nyt eteenpäin. Let us be sensitive, intuitive. Olkaamme herkkiä ja intuitiivisia. And make a plan. Look what is your spiritual goal during this coming month. Näe mikä on sinun henkinen päämääräsi tämän tulevan kuukauden aikana. What is that? What you are going to establish? Mitä on se, mitä haluat tehdä ja juurruttaa? What is the pearl from last month? What did you learn? Mikä on edellisen kuukauden helmi? Mitä opit? We are all in the same school of earth. Olemme kaikki samassa koulussa, maan koulussa. What was that? What you learned in your classroom of the school of earth? Mitä opit maakoulun luokkahuoneessa? Take this learning to this coming month. Ota se oppi tulevaan kuukauteen. State for yourself the goal for this month. Aseta itsellesi päämäärä tälle kuukaudelle. And aim high. Ja tähtää korkealle. Use all of your inner powers. As we remember the gift of Sagittarius. Käytä kaikkia sisäisiä voimiasi, kuten muistamme jousimiehen lahjan. The gift of power. Voiman lahja.
when we learn to control the speech and the thought, kun opimme kontrolloimaan ajatuksen ja sanat. What about if we would decide together that will be our goal? To use this month in order to gain a group power, spiritual power, in some step at least, to control our speech. Mitäpä jos me yhdessä päätämme, että ainakin pienen askeleen otamme eteenpäin ja kontrolloimme puhettamme? What about if we all decide that the speech will be the speech of truth? Mitäpä jos me päätämme yhdessä, että puheemme tulee olemaan totuuden puhetta? And let us not escape to all kinds of excuses and explanations that the truth is in every single one different. Älkäämme pakoilko ajatukseen ja selitykseen, että jokaisen kohdalla totuus on erilainen. Thus there are the laws. Sillä on olemassa lait, the law of God, Jumalan laki, which is telling for us what is true, joka kertoo meille, mikä on totta. Now, dearest friends, we will finish here and we will carry forth that thought together. Let us continue to contemplate together during these sacred times and try to reach a new step in our task of controlling the speech, ja pyrkikäämme saamaan oma ryhmässä uusi saavutus, millä lailla me kontrolloimme puhetta and how we control our thoughts, ja kuinka kontrolloimme ajatuksiamme. Envisioning that we are building the vehicle of the white horse, nähden, että me rakennamme valkoisen hevosen käyttövälinettä. As the new group of world servers, uuden maailmanpalvelijoiden ryhmänä. Now namaste from Finland. Nyt namaste täältä etelästä. Thinking about the silence. If we are able, let us keep the silence as much as possible and use in that sense the Sagittarian energies. Ja pyrkikäämme pitämään hiljaisuutta niin paljon kuin mahdollista. Ja käyttäen siten jousimiehen energioita. Lots of blessings and love to everybody. Kaikille paljon rakkautta ja siunauksia. And gratitude, because in United States there was the day of Thanksgiving. I think it's still the Thanksgiving day. So let us be grateful as well. And namaste. And tomorrow we will continue. Ja huomenna sitten jatkamme. Tomorrow there's going to be also the Solar Fire Oratorio at 8 a.m. GMT. Ja huomenna on Solar Fire Oratorio kello 10 Suomen aamuaikaa.
And we will send notes for you. We will continue the work during these days. Ja lähetämme teille viestejä, me jatkamme työtämme näiden päivien aikana. Happy full moon day and namaste from the Finland, which is now the sun rising slowly. Ja täältä etelästä auringon nousevan auringon kerran. Namaste.